Moi. Mä oon pohtinut jonkun aikaa, että mä tekisin tästä otsikon aiheesta videon, joten tässä tulee. Tää video voi olla vähän fragmentaarisempi ja viimeistelemättömämpi kuin ehkä mun kanavalla yleensä, tai sitten ei, mutta se on ainakin nyt vähän niin kuin se tarkoitus ja enemmän myös se suunta, jota kohti mä aion kulkea jatkossa. Onko tää kamera vinossa? Herranjestas. Onko se nyt, nytkö se on suorassa? Ei oo, on. Aivan sama. Eli mä oon puhunut avoimesti mun täällä YouTube-kanavalla ja myös mun Instagramissa sekä sitten myös niin kun, perinteisessä mediassa, julkisuudessa mun omasta työuupumuksesta. Ja mä oon kävin terapiassa vuoden käsittelemässä sitä asiaa. Mä puhuin paljon mun terapeutin kanssa mun masennuksesta, ahdistuksesta ja riittämättömyyden tunteesta. Ja nyt jälkikäteen, kun se terapia on siis nyt loppunut, niin yksi asia, johon mä oon alkanut havahtua omassa elämässä enenevissä määrin, on mun omat työskentelytavat, mun voimavarat sekä mun vaativuus mua omaa itseäni kohtaan. Ja mitä enemmän mä oon lukenut tästä aiheesta, sitä enemmän musta tuntuu. Ja huomatkaa, nyt liikutaan tässä mutukehikossa, tämmönen tosi tieteellinen itse netti-googlausdiagnoosi tässä käynnissä, tunnustetaan. Niin että yksi syy, mikä siihen mun uupumukseen johti työn ja kirjan tekemisen lisäksi, liittyy mun omaan persoonaan. Ja se on todennäköisesti se, että mä koen ainakin, että mä kärsin haitallisesta perfektionismista. Tää siis liittyy pelkästään siihen, että mitä mä oon itse tästä aiheesta selvittänyt ja lukenut, ja pystyn laittamaan melkein kaikkiin niin kuin bokseihin oman tikin tälleen, että joo, tuo kuvaa minua, joten tarkastelen tästä perspektiivistä asiaa. Voi olla, että jos joku minut oikeasti niin kuin laittaisi ruotuun ja katsoisi jotenkin oikeasti diagnostisesti, niin ehkä ei täyttyisi, mutta puhun nyt tästä näin niin kuin kokemuksesta, joka mulla on. Biohakkereiden podcastin yhden jakson sleeve noteissa, eli hihamerkinnöissä, määritellään niin, että hyödyllistä perfektionismi on silloin, kun asiat tehdään ja viimeistellään hyvin, mikä johtaa hyvin tuloksia menestykseen, ja haitallisesta perfektionismista kärsivä taas ei osaa suunta voimavarojaan oikein, ja hänen on hankala erottaa olennaista ja epäolennaista toisistaan, ja asioiden viilaaminen vie paljon aikaa. Tavallaan, että mä en voi tehdä tätä, jos siitä ei tule täydellistä. Ja ehkä aika ajoin mä ajattelen, että se mun perfektionismi on jollain tavalla hyödyllistä ja eteenpäin vievää, mutta aika usein mä koen sen raskaana ja upottavana asiana. Ja ehkä se mun perfektionismi sit näyttäytyy esimerkiksi semmoisella tavalla, että mä lykkään asioita usein eteenpäin. Ja samalla kun mä lykkään niitä, niin mä lamaannun tietyllä tapaa. Ja sitten se johtaa siihen, että mä ahdistun ja kun mä ahdistun, mä stressaamaan. Ja sit mä välttämättä saa tehtyä sitä asiaa ajoissa tai loppuun saakka. Toinen, missä tää perfektionismi näkyy jotenkin konkreettisesti mun elämässä on se, että mä oon usein paljon puhunutkin siitä, että mä oon semmoinen on-off-ihminen, että joko mä tehdä asiat niin kuin täysillä 150% tai sitten mä en tee niitä ollenkaan. Ja tää usein liitetään myös semmoisen haitallisen perfektionismin piiriin tai semmoiseen siihen lukeutuvaan ajatteluun. Ja sitten jos mä oon päättänyt, että okei, että mä teen tämän asian ja mä teen tämän 150% hyvin, niin siinä vaiheessa mä usein pyrin semmoiseen virheettömään suoritukseen, mitä ikinä se nyt onkaan, ei semmoisia edes olemassa, muuta kuin jossain tämmöisessä ideamaailmassa. Niin jos mä pääsen semmoiseen virheettömään suoritukseen, niin mä ajattelen heti, että mä oon huono ihminen ja mä oon epäonnistunut. Näiden kolmen lisäksi mä kärsin semmoista kroonisesta tyytymättömyyden tunteesta kaikkea omaa tekemistä kohtaan. Tää ei siis tää mun perfektionismi, tää ei liity muihin ihmisiin tai muiden ihmisten toimintaan, tää liittyy pelkästään minun itseeni. Että mä koen niinku semmoista tyytymättömyyttä omaa toimintaa kohtaan, omaa tekemistä kohtaan, omaa suoritettuja asioita, saavutettuja asioita kohtaan. Ja mä vähättelen tavallaan kaikkea, mitä mä oon ikinä tehnyt. Että jos mä nyt katson vaikka mun YouTube-kanavan videoita, niin mä en ole yhteenkään 100% tyytyväinen. Perfektionismia pidetään usein jotenkin yleisessä puheessa mun mielestä, tai mun oma tulkinta. Sitä pidetään harmittomana, ja toisaalta sitten toinen on se, että sitä pidetään tavallaan semmoisella ylpeilyn aiheena, että no mutta kun tuo Simo tai Marjatta meillä töissä on tuommoinen perfektionismi. Tai niin kuin jopa vitsailun aiheena. Varsinkin Suomessa me eletään tosi semmoisessa sekä työorientoituneessa yhteiskunnassa, että myös niin kuin semmoisessa tosi suorituskeskeisessä työkulttuurissa, jossa korostetaan
jotenkin semmoista kovan työn raatajaa, semmoista erittäin luterilaista protestanttista lähestymistapaa työhön, että minä täällä nyt yksin raadan ja en minä tarvitse mitään apua ja kyllä mie selviin. Ja toisaalta me muistetaan aina puhua suomalaisen työn laadusta ja siitä, että painetaan kellon ympäri tyyppisestä niin kuin työmoraalista. Ne on niin kuin semmoisia asioita, joita meille niin kuin opetetaan jatkuvasti ja mitä niin kuin suomalaisesta työstä ehkä ajatellaan yleisesti. Tai mä ainakin koen, että näin ajatellaan. Jos oot eri mieltä, niin kerro se toki, mutta tämä on mun ajatus siitä. Ja tähän tämmöiseen työeetokseen, suomalaiseen työeetokseen, niin perfektionismi sopii siihen tosi huonosti. Ja mä koen sen itse tosi niin kuin kamalaksi ja tosi, niin kuin, tosi semmoiseksi niin kuin mun omaa elämää sisältäpäin. Se tulee niin kuin täältä sisältä, mun sisältä, niin se on semmoinen tekijä, joka rajoittaa mun elämää. Ylen aihetta käsittelevässä jutussa psykoterapeutti Tiina Tuominen avaa mun mielestä hienosti perfektionistin semmoista niin kuin ajatusmaailmaa ja sanoo, että ongelma on usein siinä, että se paras on epärealistinen tavoite. Perfektionisti pyrkii ottamaan kaikki mahdolliset asiat huomioon siinä, mitä tekee, pyrkii havainnoimaan kaiken mahdollisen ja reagoimaan parhaimmalla mahdollisella tavalla. Ja usein se tarkoittaa sitä, että hän joutuu tekemään töitä tosi paljon, välillä jopa vuorokauden ympäri. Ja toisaalta tässä jutussa myös hän sanoo näin, että on tosi vaikea aloittaa asiaa, koska ajattelee, että ei ole vielä riittävästi hankkinut tietoa. Ja sitten toisaalta myös tämä lopettaminen on vaikea siitä syystä, että perfektionisti kokee, että työ ei ole vielä valmis eikä täydellinen. Tämä kuulostaa täysin mun niin kuin elämältä. Mä luulen, että jos joku niin kuin kuristaisi tänne mun aivojen sisään, niin siellä näyttäisi juuri tuommoiselta, mitä niin kuin Tiina tuossa jutussa kuvailee. Useammissa jutuissa, mitä mä oon niinku lukenut tästä aiheesta, niin perfektionisti kuvataan usein semmoiseksi ihmiseksi, joka voi hakea jonkinlaista niinku hyväksyntää, kunnioitusta tai arvostusta omalla tekemisellään muilta ihmisiltä, oli muut ihmiset sitten omat vanhemmat tai ystävät tai esimies tai kollegat. Ja kyllä mä ihan myönnän, että mä koen usein pelkoa siitä, että mä jollakin tavalla epäonnistun mun tekemisessä, mitä ikinä se niinku tarkoittaakaan. Tai että mun työsuorite tai mun videot vaikka täällä YouTubessa on jotenkin keskinkertaisia. Ja tää niinku liittyy sekä mun työkavereihin että mun asiakkaisiin, että niinku teihin, jotka katsotte mun videoita tai kulutatte mun sisältöä vaikka Instagramista tai tälleen näin. Mutta mä en sinänsä myöskään koe, tää on niinku täsmennys, mä en sinänsä koe, että mun itse henkilön tarvitsisi olla täydellinen ihminen, mutta mä enemmänkin koen, että mun toiminnan ja tekemisen pitäisi olla jollain tavalla valmista ja täydellistä. Eikä siinä ole siis yhtään mitään järkeä. Kyllä mä sen itsekin tiedostan tosi hyvin. Mä tiedän, että se on niinku ajatusharhaa täällä mun pääkopassa, jota vastaan taistelen ja jota mä yritän niinku muuttaa. Mutta se on vaan. Se on totta mun elämässä. Mutta ehkä se on semmoinen asia, se täydellisyyden tavoittelu, joka jotenkin kulttuurisesti korostuu tässä meidän yhteiskunnassa ja ajassa tällä hetkellä. Et kun me katsotaan mainoksia, niin siellä on täydellisiä ihmisiä. Kun me mennään someen viettämään vapaa-aikaa, niin siellä on täydellisiä ihmisiä. Ja siitä tulee hirveä paine, että pitäisikö minun olla tuollainen samankaltainen ihminen kuin nuo. Tavallaan, että nämä ihmiset ovat yhteiskunnallisesti hyväksyttyjä ihmisiä, että pitäisikö minun olla myös tuommoinen, jotta minä olisin hyväksytty. Ja totta kai sitä niin kuin ympäröivää maailmaa aina reflektoi siihen niin kuin omaan itsensä, omaan identiteettiinsä. Ja ihminen on semmoinen olento, että me vertaillaan helposti itseämme toisiimme, että mitä naapurilla on, mutta meillä ei ole. Tämä on just tämmöinen tyypillinen, että aidan toisella puolella niin kuin ruoho on vihreämpää tyyppinen ajattelu. Ja toisaalta tämmöiselle toiminnalle, kun pyritään sitä täydellisyyttä kohti, pyritään siihen huippusuoritukseen, niin se nostaa sitä rimaa koko ajan niin kuin ylemmäksi ja ylemmäksi. Sille on semmoinen oma terminsäkin, ja se on ryhtymisrajoitteisuus. Ja mä itse koen ainakin, että mä oon semmoinen juurikin tämmöinen vähän ryhtymisrajoitteinen henkilö, mutta se toinen asia, mikä mulle niin kuin ehkä omassa perfektionismissa korostuu, on se, että mä jotenkin koen hirveän usein, että mulla on liian vähän aikaa tehdä jokin asia, mikä yleensä ei pidä paikkaansa. Ja jotenkin tästä niin kuin kaikesta semmoinen hyvä kouriin tuntuva konkreettinen esimerkki on toi mun 10 taitoa, jotka opetella 2019 video. Tämän kyseisen videon idea on ollut olemassa viime vuoden lopusta ja sitten tämän vuoden alusta tammikuusta helmikuun alkuun mä luin kaikkea materiaalia siihen liittyen ja sain tehtyä sen käsikirjoituksen ja sitten helmikuun lopussa mä sain vihdoinkin kuvattua sen ja sitten maaliskuun puolivälissä mä sain vihdoinkin julkaistua sen, kun mä pakotin itseni oikeasti julkaisemaan sen. Ja jos nyt yleisesti katsoo, niin nyt on tosiaan maaliskuun loppupuoli jo, ja mä oon saanut
tehtyä tänä vuonna 8 videota mun kanavalle. Se ei ole kauhean iso määrä videoita. Vaikka mä ajattelen sillä lailla, että aina niin kuin laatu ennen sitä määrää, niin mä kuitenkin vähän ajattelen sillä tavalla, että tämä ei ole ehkä niin kuin, tämä ei ole sen verran videoita, mitä mä haluaisin julkaista. Ja moni kollega on ehtinyt tässä vaiheessa vuotta julkaista tupla- tai triplamäärän videoita. Ja toki on taas, niin kuin, ei kannata verrata omaa tekemistä muiden tekemiseen, mutta että siis sekin on vain mahdollinen tie, että ottaisi vähän niin kuin iisimmin itsensä kanssa. Pointtina ei ole siis se, että jompikumpi näistä olisi niin kuin parempi tapa, mutta enemmänkin sanoa ääneen se, että mä itse haluaisin tehdä enemmän videoita jatkossa. Ja tavallaan lower the standards, niin kuin laittaa sen oman riman vähän matalammalle, jotta mä niin kuin pystyisin saada niitä videoita ulos. Mutta sen takia, tai siksi, koska olen nyt ymmärtänyt, mistä tässä niin kuin ongelmassa on tietyllä lailla niin kuin kyse, niin se on myös tosi helpottavaa, se on vapauttanut mulle tosi paljon energiaa, koska sitä kautta mä voin ryhtyä taistelemaan sitä vastaan ja tehdä asioita huonommin, tai niin kuin riittävän hyvin, ja se niin kuin riittää. Kerro tuohon kommentteihin, kuulostaako nämä määritelmät, ajatukset tämän perfektionismin, täydellisyyden, tavoittelun ympärillä tähän liittyen niin kuin sulle tutulta, oletko sä itse kärsinyt näistä, onko joku sun kaveri tai tuttu kärsinyt näistä asioista, ja miten sä oot selättänyt tai saanut apua tähän omaan ajatteluun tai toimintaan liittyen niin kuin täydellisyyden tavoitteluun ja perfektionismiin. Kommentoi tuohon alle. Kiitos, että katsoit videon. Tämä oli vähän tämmöinen epätäydellisempi video tällä kertaa. Toivottavasti nähdään just sun kanssa ensi videon parissa. Se on moi!